Moro moro kaikille. Joo, siis tänään mä menen kuntosalille, mitä mulla on suunnitelmana. Ja sitten varmaan vielä joskus illalla vois käydä pillikille. Niin aikana mitäs mä voisin tehdä? Nopeasti siivoa kotona, pestä lattiat, on jo ehtinyt imuroida. Ja sit sen jälkeen käyn Motunetissä. Sitten sen jälkeen mä käyn tuolla Prismassa hoitaa asioita ja sen jälkeen mä tuun kuntosalille ja kuntosalilta käyn täällä kotona ja sit sinne menen pilkille joskus illalla. Katsotaan sitä sitten ja jatketaan sitten jossain kohtaa videon kuvaamista. Te voitte seurata mua. Muistakaa tykkää tästä videosta, tilata kanavalle ja jatketaan teidän kanssa sitten jossain kohtaa. No niin, ja nyt me ollaan matkalla bussipysäkille. Ja siinähän on ihan lähellä mun kotia. Ja sitten siitä lähdetään niin sinne salille. Ja sitten sen jälkeen muille asioille. Ja käyn Prismassa sekä Motonetissa. Hoitaa omia juttuja. Ja sen jälkeen takaisin kotiin. Syödään ruokaa ja sen jälkeen illalla pilkille, jos on hyvä sää. Jos ei, niin ehkä sitten huomenna. Mut juu, video jatkuu sit, kun mä oon saanut bussi. Itse tässä seison ja sitten odotan nyt bussia ja kuvaan teille vähän pätkiä mun päivästä. Ehkä mun tyttöystäväkin kuvaa, en tiedä. Riippuu siitä, onko hänellä aikaa. Se on itse töisti. En tiedä, uskon. Pystyykö se kuvaamaan ja en ehkä usko. Mut paljon parempi kuin ei mitään tekemistä, eiks niin? No joo, muistakaa tykätä ja seurata kanavaa. No, mä jatkan sitten matkaa. Niin, plaanina mulla olisi tänään treenaa käsiä ja vatsalihaksia. Katsotaan mitä tästä tulee. No, I wasted it all just to watch you go. I kept everything inside, and even though I tried, it all fell apart. What it meant to be will eventually be a memory of a time I tried so hard and got so far. But in the end, it doesn't even matter. I had to fall to lose it all. But in the end, it doesn't even matter. I don't know why, it doesn't even matter how hard you try. Keep that in mind, I designed this rhyme to remind myself how I tried so hard. In spite of the way you were mocking me, acting like I was part of your property. Remembering all the times you fought with me, I'm surprised it got so. Things aren't the way they were before. You wouldn't even recognize me anymore. Not that you knew me back then, but it all. Kyllä se on tällaista. Törnäämistä ja treenaamista. What it meant to me will eventually be a memory of a time when I tried so hard and got so far. But in the end, it doesn't even matter. I had to fall to lose it all. But in the end, it doesn't even matter.
to me, I never let you see. I keep it caged, but I can't control it. So stay away from me, the beast is ugly. I feel the rage and I just can't hold it. It's scratching on the walls, in the closet, in the halls. It comes awake and I can't control it. Hiding under the bed, in my body, in my head. Why won't somebody come and save me from this? Make it end. I feel it deep within, it's just beneath the skin. I must confess that I feel like a monster. I hate what I've become, the nightmare's just begun. I must confess that I feel like a monster. I feel like a monster. I feel like a monster. I'm just a step away, I'm just a breath away, losing my faith today. Falling off the edge today. I am just a man, not superhuman. I'm not superhuman. Someone save me from the haze. It's just another war, just another family torn. Falling from my feet today. Just a step on the edge, just another day in the world we live. I need a hero. No niin. Salilla on käyty. Seuraavaksi motonettiin. Ja sitten käydään sen jälkeen vielä Prismassa. Sitten sen jälkeen menen kotiin. Syön iltapalaa. Käyn koiran kanssa lenkillä. Eipä oikeastaan mitään muuta. Sitten soittelen mun tyttöystävän kanssa ja Elelän kanssa. Sitten tiedätte, tässä mun kanavassa on jo hänestä ja minusta video. Niin muistakaa tilata, tykätä tietenkin. Ja kommentoimaan jotain kivaa, mukavaa juttua, jos haluatte jotain tommoista kontenttia. Seuraava salipäivää niin on huomenna. Huomenna mä treenan jalka kautta selkälihakset. Et joo. Katsotaan mitä sitten huomennakin tapahtuu. Mut tää päivä ei vielä päättynyt, niin eikä videokin pääty vielä ihan. Kävelen nyt vielä pitempään lenkeä, en jaksanut bussissa pysähtyä siihen ihan lähelle, niin pysähdyin vähän kauempana, niin kävelen vähän matkaa tonne Motonettiin. Motonet on vielä tuolla jossain. Tuossa on Tokman, niin nyt siellä on Motonetti, niin sinnehän me mennään nyt käymään. Toivottavasti ei ole kiinni, no ei ainakaan näytä siltä, että se olisi kiinni. Siellä on näitä autoja seisomassa. Ja sinne ajaa sieltä poiskin autoja, niin kyllähän se on auki. Sitten sen jälkeen Prismalle, ja Prisma onneksi löytyy tossa vastapäätä. Ja sit tossa on veturi. Joo, kyllä. Niin, käydään tuossa Motonetissä ja sitten sen jälkeen Prismalla nopeasti käydään jotain asioita. Sitten se on siinä. Sitten sen jälkeen kotiin päin. No niin, mut katsotaan mitä vielä tästä loppupäivästä vielä tulee. Mä lähden nyt jatkamaan matkaa. Moro! Nähdään kohta. Niin, joo. Mä tulin tänne keskustaan. Tulin syömään mun yhden friendin kaa. Ja tossa on se mun frendi, sen nimi on Juho. Vähän juottu, käytiin Hesessä syömässä. Kaikkea tehty kivaa ja on vatsa täynnä ja sano terkkuja kaikille Juho. Terve. Niin kaikki on kiva tehty ja salilla on käyty ja niin poispäin. Mut onneksi päivä on mennyt hyvin ja kotiin päin mennään, niin joo, moro kaikille ja sano hepat.
No niin, joo, ja mä jatkan matkaa kotiin päin, niin nähdään siellä sitten. Moro. Joo, mä hyvin pääsen kotiin. Kohta pitää käydä suihkussa. Mennään nukkumaan. Huomenna uusi päivä ja huomenna menen varmaan Helenan kanssa yhdessä salille. Mut joo, jos tykkäsit tästä videosta, en muista tykätä. Laittaa kommentti alas. Ja oho, räystäily tulee. Sori, mä laitan vaan sen takia suun kiinni. Mä en räystäile ääneen. Niin noin. Mitä mä olin sanomassa? Niin, ja tilatkaa kanavalla tietenkin. Ja muistakaa kirjoittaa hyvä kommentti, niin katsotaan mitä tykätte meidän kontentista ja kaikesta kivaa. Ja me nähdään seuraavassa videossa. Moro!